Onko kaikki kilpailijat lyöneet? Siinä oli kaikki mitkä sitä ja nyt sitten kuka oli voittaja? Numero. Ja sanot tuntemuksia. Kakkonen. Ja millä perusteella? Elikkä kakkonen oli voittaja, numero kakkonen. Ja hän on siis Sipon Paronin paras ruoskia tänään. Annetaan oikein raikuvat aplodit. Ja täällä on korjalla nyt on pöppypiteellä. Mut Sannerko suolta hyvät korkinnat. Eikä ollut liian paha. Oi, tää oli meillä herkkä orja tänään, mut ei se mitään, siinä tuli ihan paraistusta peliin. Mutta nyt jatketaan bileitä ja jäädään odottamaan Jean-Pierreä. Kiitos!